Mikähän se Eero on menossa muuten? Ai kylille! Morjes! Nää huomenna! Sä oot muuten Eero järvessä. Onko sulla kännykkä taskussa? No mä ajattelin, se voi kastua niin. Kui? Niin se kännykkä ei välttämättä tykkää siitä, jos se kastuu. Miksei? Vaikea sanoa siihen. Ai järvessä? No niinhän sä oot. Miks mä oon järvessä?